Morjes! Lähdetään vähän kopaseen tänään ahventa ja haukea ja katsotaan miten meidän käy. No niin mestarit, nyt lähdetään vesille ja lyödään vielä liivit päälle, että siellä kun jikitetään niin ollaan turvallisissa systeemeissä. Eli tästä vaan pujotatte penkit kiinni. Lähdetään tästä Vilppulan satamasta ja lähdetään niin, että mennään ensin Huutoselälle. Sitten ajellaan Soilunvuolle. Sitten mennään Aittoselkä, Hongonselkä ja sitten kuuluisa Paloselkä. Sitten mennään vielä sinne Ruovedelle päin, eli käydään Majaselät ja kaikki muut selät sieltä. Todennäköisesti Mustaselän siinä ihan päässä käydään tänään. Näillä mennään. Kuulostaa loistavalta. Kyllä. Jos ei haukea, sit menee vehkeet kyllä myyntiin, että hauki löydetään ihan varmasti. Tyypillisiä, mitä mä oon käyttänyt esimerkiksi, ja varmaan teilläkin on samantyyppisiä kokemuksia, niin on käyttänyt hauelle, niin 3 tuuman versio on ollut yksi tehokkaimpia. Myös yleisviehe jopa toimii niin kuin ahvenelle. Näillä on tullut yllättäviä kokemuksia, niin kuha, hauki kuin ahvenrintamalla. Ja tässä on tätä värimaailmaa niin kuin näkyvissä. Onko haavikala? Säynävä on ihan kiva taistelija. Että ei voi väheksyä, niin kuin toutaintakin löytyy laistosta. Säynä on yksi toinen näistä. Haavi kannattaisi. Tää on hyvän kokoinen kuha. On huippukuha. Oh. Veti syvälle. Mä hiljaa uitin. Mä ajattelin, että täytyy aina. Hyvä, Santtu. Noniin. Potkuri. Oikeet paikat. Kato, ja oikeet viehet ja oikeet miehet. Näin se menee. Sinne.